kaistelet tuota, sinä tyttöni lempeni luona. Kevät saavuu ja riehuiten vuora, taasen kuulet sä laulun tään. Olemme taas sinä tyttöni vain, rinnalla soi ja se soi ja se soi. Me tulemme taas kaikki viestiä vain, me tulemme taas. Ajattelimme, että voidaan aloittaa tämmöisellä, että epäilette, että loput on koronassa, mutta ei nyt kuitenkaan, ei nyt sentään kuitenkaan. Me tulemme taashan on samannimisestä SF-elokuvasta 50-luvun alusta ja Reino Helismaata ja Toivo Kärkeähän se on sisällöltä. Kun tätä konseptia suunniteltiin, niin ajateltiin, että oltaisiin jo jälleen rakennuksen tunnelmissa, niin kuin 50-luvulla oltiin toisen maailmansodan jälkeen. Nykyisessä sodassahan, kuten nyt tällä hetkellä tiedämme, niin talvisota on käyty ja välirauha on ollut ja jatkosota on nyt tässä käynnissä, mutta ei anneta sen nyt tänä iltana häiritä ja vaivata meitä enempää. Tosiaan sotien jälkeen 50-luku on konseptimme teemana ja se oli kansainvälistymisen ja vapautumisen ja uusien toiveiden ja onnen täyttymyksen aikaa. Ja musiikissa oltiin kansainvälisiä ja niin ollaan aika pitkälle tänä iltanakin. Lähdetään liikkeelle sellaisella vähän svengaavalla, jatsahtavalla viihteellä. Sehän oli yksi 50-luvun tietynlainen soundi, tämä tällainen jatsahtava iskelmä. Tangerine on Johnny Mercerin käsiala. Johnny Mercer oli tunnettu erityisesti country-musiikin tekijänä ja teki monia hittejä 50-luvulla Yhdysvalloissa ja tämä Tangerine on jo vuodelta 1942. Ja tästä tuli semmoinen jazz-standardi. Kuunnellaan se tässä ensimmäisenä tai toisena. Yes.
sen irti päästineille. Joo, aivan. Suomessa oli vuoteen 56 saakka tällainen alunutta säännöstely, joka johti siihen, että esimerkiksi semmoinen hassu asia, että kun haluttiin ulkolaisia äänilevyjä tänne, niin ne piti tuoda semmoisena peltilevyinä ja sitten ne prässattiin, tehtiin täällä Suomessa. Ja seuraava kappale oli yksi sellainen sodan jälkeinen hitti, joka oli tehty jo aikaa sitten Yhdysvalloissa, mutta sitten suomalaiset keksivät noilta rahisivilta levyiltä sen, että Hard Eggs on aika kiva kappale. Ja Olavi Virta meni syksyllä 1947 Ruotsiin Tukholmaan ja teki äänityksen nimellä Oot mulle armain. Ja sillä, niillä sanoilla ja sillä tiedolla sitä veivattiin sitten 50-luvun, mutta vuonna 60 hän teki sitten siitä nämä sydänsurut, jossa viiltää, kauheasti viiltää. Ja nyt menemme näillä viiltävillä sanoilla käsittääkseni Arku Huhtalan laulamana tämän kappaleen, mutta sovitus on ei suinkaan tsäkätä, vaan ihan se slow foxi, mikä se oli alun perin. Thank you.
Seija Lampila oli vain 16-vuotias, kun hän levytti seuraavan kappaleen. Se hänen ensilevytyksensä oli ja hyvin tuttu kappalehan se meille kaikille on. Se on hänen ikänsä oikein hyvin sopiva Liian nuori. Ja sehän oli alun perin Nat King Colein maailman miljoonaseller hitti Yhdysvalloista. Ja Nat King Cole sillä taisi yhden kivitalon Beverly Hillsissä tienata itselleen. Tästä Liian nuorestahan on jo 50-luvulta monta suomenkielistä versiota, jotka monet meistä varmaan muistaa. Rainer Viitalapa on sinut laulaa meille. Joo, ja yhdessä harjoituksessa hän oli niin hävytynyt, että sanoi, että on liian vanha sanotaan. Ei kai sentään. No ei ihan vielä. Mutta ei kaukana. No niin, kaikenlaisesta, muun muassa semmoisesta asiasta kuin Suomen kuplettimestaruus. Oletteko mahtaneet kuulla sellaisia Suomen kuplettimestareita kuin Pentti Kaartinen, no hän on ehkä tunnetun heistä, Turkka Grönblom ja Erkki Ranta. Erkki Ranta oli itse asiassa kymenlaaksolainen tuolta
Veikko Lavin opiskelutoveri Kymen sahateollisuuskoulusta jo 30-luvulta ja hän tuota oli yksi niistä, joka sai levyttää. Ja hän teki hienon kansan sävelmäkappaleen, joka nimi on Siantappajaiset jo 50-luvulla. No, tämän kappaleen levytti myös sellainen tamperelainen kokoonpano kuin Laihtumattomat. Ja niin kuin hyvin tiedätte, niin se kääriytyi tämmöisen Linkoson Leipomon ympärille tämä Laihtumattomat. Ja vuonna 1977 Laihtumattomat teki toisen LP-levynsä. Ja siellä Matti Prepula-niminen muusikko lauloi tämän Siantappojen kanssa hienosti levylle. Toivokaapa lauantain toivotussa levyssä sitä. Koska nyt te kuulette Matti Prepulan esittämän sen tänä vuonna. Ja nyt kuulemme näistä Firenzen öistä seuraavaksi.
Villi Länsi rynnisti 1950-luvulla meilläkin Valkokankaalla ja olihan se radiossakin Reino Helismaan näissä musiikkihupailuissa, jossa oltiin Laiska Lassin akeilla milloin missäkin. Ja tuo Laiska Lassi oli, jos mä oikein muistan, hän oli Kauko Käyhkä. Ja muitakin kipparikvartetin jäseniä siellä oli Alvo Nuotio ja Teijo Joutsala ainakin tehtävissä muun muassa sellaisessa kauniissa kuin Surma, Slim ja Tappaja Thompson. Hienoja nimiä Elisma oli heille kehittänyt. Joten ei ole ihme, että kippareiden ohjelmistossa oli myös hieno Foxi tyttöni Villistä Lännestä, joka on Beautiful Blonde from Bashful Bend, eli Bashful Bend nimisestä paikasta kotoisin oleva kaunis blondi. Näinhän vähän ehkä nykyään saisi ihan niin sanoa, mutta kuitenkin naisolettama vaaleahko jostain Amerikan lännen kaupungista. Näin. Musikaalinen ehkä päinvastoinkin. Eräs
tällainen hieno melodia, joka on elokuvasta, jos nyt ei, kyllähän se soi siellä, mutta ei se nyt niin kuin kovin tuota, suuresti ehkä liity siihen, no liity se juoneen, mutta ei se nyt liity sillä tavalla, niin kuin me ymmärrätte nyt kuitenkin tämän asian. On High Moon-niminen sävelmä, joka tunnetaan meillä nimellä Mua älä hylkää. Eli sehän on elokuvasta Sheriffi, ja siinä Gary Cooperilla ja Grace Kellyllä on perustavaa laatua olevia erimielisyyksiä siitä, mikä on miehen tehtävä. Että onko se ampua pahoja setiä tuota pyssyllä vai onko se pysyä kotona. Minä pysyisin kotona. No ei nyt, että kyllä aina miehiä tarvitaan. Ja monet ovat nähneet tuon sheriffin tietysti myös sellaisena vähän niin sanottuna allegoriana, eli vähän niin kuin mallina siitä Amerikasta 50-luvulla, jota pahat maat ja pahat henkilöt ahdistivat ja eri puolilla maapalloa, ja tuota, semmoinen sheriffin paikka on ilmeisesti tänä iltana vielä haussa. En tiedä, onko selvinnyt jo tämä sheriffin paikka vai ei, mutta kyllä se sieltä ajastaa. Jos ei muuten, niin tappelemalla oikeudessa. Sitähän ne amerikkalaiset ainakin osaavat tehdä. Mutta nyt Mua älä hylkää. Mua älä hylkää, Mua älä hylkää.
Minä olin määritellyt tuon kappaleen ihan tuon rummun lyönnin takia nimellä Hevosjolkotti. Tän takia. Siinä oli vähän niin semmoinen saavike. Amerikassa nousi tosiaan 50-luvulla suosioon tämmöinen country and western musiikki, joka meillä countryksi tälleen suomalaisittain nykyäänkin sanotaan. Ja tunnetummat country-kappaleet tunnettiin toki meilläkin. Ja eräs sellainen oli niinkin tunnettu, että kun inkkari ja länkkäri juostiin 50-luvulla pikkupojalla, niin kyllä ne varmaan osasivat laulaa tämän Hirvi vai ei. Tai siis Aaveratsastajathan se oli sitten myöhemmin vasta 60-luvulla, kun vähän tultiin vanhemmissa, niin sitten oli se hirvimetsästys mielessä. Eli kyseessä on Riders in the Sky, Aaveratsastajat. Ja tämä, muistan, että tämä oli silloin vanhan Kekkosen aikaan, niin tämä oli kyllä ala-asteen laulukirjassakin. Tosin silloin oltiin niin tasapuolisia, että toisella puolella sivu oli se Aaveratsastaja, että toisella puolella oli Neuvostoliiton hänen kappale Kulkukauppias. Idästä ja lännestä, näin. Mutta nyt siis mennään Aaveratsastajan tahtiin. Yippee!
Jos joku muisteli, että kuka tämän on suomeksi ensimmäisenä levyttänyt, niin se oli Henry Thiel tosiaan. Henry Thiel ja Metro Tytöt, joka puolestaan oli Suomen ensimmäinen underground-yhtye, eli maanalaista menoa Suomessa. Karl Juhlarbu oli Ruotsin haitarikuningas ja hän sävelsi noin 100 vuotta sitten sellaisen kappaleen kuin Livet i sin skogarna, eli elämää suomalaismetsissä. Piti oikein miettiä, että miten päin se on, kun se on Ruotsissa. Mutta ne on ne savolaiset aikanaan menneet joka paikkaan ja Ruotsin suomalaismetsät ovat hyvin tunnettu alue. Juhlarbun kappale meni Yhdysvaltoihin joskus 50-luvulla viimeistään ja siellä sellainen parivaljakko, kaksi kitaristia, Les Paul ja Mary Ford, jotka olivat aviopari, levyttivät tuon kappaleen nimellä Mockingbird Hill. Tosin Karl Juhlarbusta ei ole siinä kappaleessa yhtään mitään jäljellä säveltä, ja on joku amerikkalainen vanhaan hyvään tapaan, kun kuulen hyvän melodian, laitan sen paperille ja sen jälkeen se on minun. Näinhän se liike-elämästä täytyy joskus toimia, että päästään eteenpäin. Joka tapauksessa Mockingbird Hill-kappaleesta tuli valtaisa menestys 50-luvulla ja myös sen Suomessa levyttivät aikanaan muun muassa Henry Thiel ja Metro Tytöt. Ja tuo kappalehan tunnettiin meillä nimellä Kotikunnailla. Ja sehän on tämmöinen mukava keväinen kappale, eli kuulemme Livet i Finnskogarna, Mockingbird Hill, Kotikunnailla. Eli suomeksi sanottuna elämään suomalaismetsissä Räkättirastaan mäellä, joka on kotikunnalla. Ja tämän jälkeen muuten meillä on tauko. Mä en tiedä, onko tauolla teillä mitään tekemistä, mutta menkää nyt täältä salista pois ainakin hetkeksi. No, kiitos. Yksi, kaksi, kolme, kaksi, kaksi, kolme. Kotikunnaille auringossa teitä nuo, ja pitäni ruudulle suun suo. Sekä tunnesta täytyy, kun muuten mä vain, suo soitun, niin soi kotikunnalle.